Kalau masih toxic lah kita. Nah, kita. Saatan lang kasi is. Tanga. Kiitos. Hyi helvet. Vittu, että mä et ole kankkaa housua. Vittu, mikä alue. Täällä oli mies. Ohi jumalauta, pelastin sut. Ei mua ampuja kuin toinen. Onko tää nyt se peteen karkkipuin? On. Donald. Testaat. No se lähti jo mennä teistä. Eiku, mua sammutaan vittu ilmaan ihan oikeasti. Mitä vittua nyt? Mä käytän tämän. Oi, tuli Leon! Tuli. Miten sä tuon kuulit? Käkätty sun perä! Pääs. Tärkeäkin on kohtaa kiinni. Ei. Where's the fucking... Oikealla, oikealla sinne katolla. Sen myökin takana katolla. Mä en vieläkään tiedä tarkasti. Ai nyt mä näen. Katolla siinä toinen näkyy pingikin. Oi vittu miten se osuu, voi jumala. Se kovaa, on se kovaa. Ai, ettekö oli hieno? Kaks taunia osa. Lakkasin paskaan. Vasen puoli, mitä pääsee ylös sen? Näettekö? Voi vittu, siellä on vittu lakia. Yks tauni yläkärt. Finissasi se. Tarvii apua, yläkerrassa yks. Mä oon täällä, oltakaa nää lämeen. Pois, vaippi. Okei. Tuli, ikkunat vielä. Ai, blu. Aave, map. Vittu, yks sieltä, mä oon tunneessa. Hyvä team vaippi. Laita ne vielä viimeinenkin. Oi Jeesus, kampas! Vääämän. Mikä kuulia tuhottaa siinä? Rakki siihen. Tyty! Toimitko sä vielä rakki? Meni pirkaan sitten. Oli vaan. Joona. Hikilordi, makaa. Kolme siinä, kolme on. Nyt se on sinne selässä, kun pääsee. Yksi on vielä. Kaks! Käytävä. Helppo ja kiva. Ai vittu. Ei mitään vittua. Yks ressas. Saikko? En vielä. Oi. Ai vittu valka. Yks hienompia valkeita. Kaks tosiaan teillä on downs. Big house one, down. Buy station.
Wait, people close. Yeah, they're coming to red tower. No, they're pushing here. They're just shooting. One at the buy station. Behind me. Easy. Mennään me oikealta puolelta alhaalta eteenpäin. Voi vittu, sillä on haulikko. Hyvä Sampo, mä käytän tää. Näin vaan alueella, ei oo pakko täpäätä. 2-4. Päällä. Mun päällä on, joo. Joo! Nice, tuo P100. Eikö tyyppi tähän käydä? Vittu on tuo kovaa kyllä, mitä helvettiä. Vielä toisellakin puolella. Mä käytän. Käytä. Eli, no, eikö mä viimitän tyyli? Eikö sun tulla rannassa vielä? Oi. Ai. Mä en voi mennä merkkään. Kyllä. Jee. Vittu on paljon sakki. 4 vastustajaa, mutta eri tiim. Yhdessä on 2 äijää. Tommi on jo, mutta se ei oo Sampo. Ei todellakaan. 2. 1 vastaan. Oi vittu. Ei näe kukaan mua. 1 Se on se kampussa. On tässä mökissä varmaan. Se oli. Mihin se meni? Tuli vielä stunneissa vasta. Vittu, mikä 13 pommi klutsi siinä. Kii. 404. Tää voi olla paha. Yksi downi siellä. Yksi kräkki. Voi vittu, sai mut tuosta. Mikä se tää on? Meni miinaan. 3. Moksu tulee 2 sun vielä. Toinenkin tulee. Sattee, nalavo. Ammu! Jarem ja laboja. Kako rupes pistää play? Ylhäällä. Kräkki. Se on kräkki sillä teltalla. Telta vieressä. Teltta on yläpuolella. Tulee Sampo. Joo. Kyllä. Ei Jeesus. Kuolkaa sää siis. Se on siinä ja siinä. Ei vittu. Ois ihan niinkö millit tän tulee eteenpäin. Joo. No hätä, jos saatte vaan kamoja josta. Vittu, joku ampuu meitä peliä. I'll go away. Ei tarvi jäädä sen. Ei saatanaa. Kuole on. En kuole, mut voi nostaa. No sitten. Oi. Easy.
Easy. Oho!